No niin, heti ensimmäisessä runossa tässä on oli pistikan ja huikka. Kaskavin ja huikka. Ja mä olen sääträmä etsinyt monta vuotta viesin rullinkin, nyt se löytyy. Futurum sääträmä saman tyylinen, 60 senttiä leveä. Ruuletin, ei kun sääträmä toi viesihomma. Mä en muista yhtä kalaa siihen randomilla. Otetaan 4 millillä. Onko se vielä rankaterä? Ei oo. 4 milliä. Mikäs poppiniitti mulla on töissä ollut, kun niitä vaikka kuinka paljon, mutta ne on vähän huonoja. Niin. Rosmisesta löydetty Kotec. I-Kotec. Mistä myydään tämmöisiä vehkeitä? En oo googlettanut vielä. Mut ihan jees. Laturista kaikki löytyy. Mikä vuosimallia tää se on? Ja akut on vähän uudemman aikaisia. Mahtaako toi kuulua? Tää on taas säätönurssaus. Mä otan patentit tosta pois. Lähtis se tosta tollain noin. Josta tarvitaan. Sitten seuraava. Joo, keittiö ja tuoli tuossa asennetaan tähän näin. Piekkoin. Joulusiivuista odotellessa. Tässä vaan nyt remontteja tehdään. Vaten kämpinä tapahtuu aina positiivisia juttuja. Uutta meininkiä. Täysin kato tää ammattilaiselta. Ikinä en oo akkuparakonetta käyttänyt. En koskaan saatana. Eh. Sitten näitä sataa metallinesta sirppua. Pipitää taas yksi päivä vittu varpaista hohtimilla pois. Ei se mitään. Kiitoksia lahjoituksesta, kuka tän laittokaa ne. Niin. Ei mitään kuule. Tää on paljon puhtaampi kuin mulla oma. Tää on niinku ihan kuin uusi saatana. Futurum Ny, Tommille terveisiä. Ja Akaan Viljanan Burmenellekin terveisiä. Te itse säästi paljon. Joo. Siinä on luukkuviritys. Vielä. Kyllä. Reikä kiskoa. Miksi tämä vaan laitettu yhdellä? Sinäkin ammattilaitteet. Saatana Kotecin vittu niin
reikäraus irtoaa nopeasti. 60 senttiä leveitä. Tähän muu jutulla pyörii. Rottia ja kirppuja, saatana. Tossa lukee jotakin. What is feeding? Motor 70 wattia, saatana. 2 kertaa 40 wattia. Mitähän siellä menee? Ilmanotto on väärällä puolella, mutta mä en tiedä miten se tuossa vanhassa lähtee. Aivan saatana. Joo. Tää on tämmönen. Tuosta pois. Joo. Ja kattoo nyt tänään huomenna. Yli huomenna. Koska se nyt sitten tekeekään, niin mikä tää on? Nelivillinen vittu. Joo, hyvin meni. Mennään vähän lähemmin kattoo. Se on vielä kesken toi keittiö. On se joskus maalattu, kun siellä on kaikkea kun paistaa. Mutta kun se horjottaja paistelee, niin vittu, tulee niin kauhean käry tuon saatana, niin tummuu noin maalatut hommat menee taas ihan mustiksi perkele, niin vittu siitäkin maksoi niin vitusti. Ammattilainen maalari tai kävi maalaamassa, niin vaikka se ei näytä, niin tämmönen futurum valo, sitten kolmeasentoinen kytkin, tämmönen liesetuuletin ja itterään mulla on täällä tällainen futurumi, joka on saanut kovia kohtaloita. Täällä on valo. Valo syttyy. Tuosta pitää lähteä hiljaiselle. Ei lähde. Sitten täysillä. Kovin äänetön versio tämä on. Ja täällä on tämmönen viritys. Muuta ja pari kaljatölkkiä. Ja on aina disgusting. Tämä on edullinen ja äänetön versio. Vaihdetaan uuteen. Ei jaksa pyöriä, kato. Niin, joko koneesta vaihdetaan tai sitten tuo vaihdetaan tuohon uuteen. Syvennetään noita reikiä sitten ja mä otan uudestaan. Kyllä, mutta on meinaa niin valkoista kuin ollaan voi. Täälläkin jossakin paikassa on, löytyy semmosia paikkoja, että siellä on maalanikäsi sivaltanut. Siitäkin löytyy videoita. Ei, pidemmittä puhetta. Kyllä se on vähän lämmin jo, niin kyllä se tämmönen viherahalle terveys, niin kyllä se tämmönen pitää olla, kun lähtee porulle etsiin. Ja tietenkin tämmönen, että näkee missä mennään. Ja siitä lähtee johto. Mitäs tää nyt tekee? Tuon korkin alta vintille. Ja se on nyt sitten nykyään julkisen varmat tehty, niin sitä kaapelia ei enää pysty vaihtaa. Et nyt mennään tällä ohkosella kaapelilla. Ja helvetimoisella hävillä. Mä lasken, että se oli miinus 60 desibeliä, vaan mitä se oli ihan älytön, mutta ei ole paljon vaihtoehtoa, ei ole vetoja. Ellei sitten, tuossa on hormi, tuolla löytyy ylhäällä hormi.
sieltä vedän sitten uudestaan. Se on helppo homma siinä vaiheessa, kun tuo irti tuo kapistus. Taikka sitten toinen vaihto on täältä. Mutta on varmaan samaa piippua. Mutta tänne mä suunnittelin tota ilmastointikonetta yhden muuta. Kattoo nyt sitten. Mutta ei mitään. Tää on tämmönen. Näihin kuvia tunnelmiin.